Jaha, lunta se vuon sateella. Kevyesti. Joo, tänne se onkin jännittävää päivä. Ilmeisesti tuo konemani olisi nyt tulossa käymään tuossa iltapäivällä. Varmaan tullaan massikalle ja me järjestettäisiin vetokisaa tuon Vortin ja konemanin massikan kanssa. Katsotaan nyt tullokko se, että minä menen tässä valmistella tuo Vortin taisteluun. Menen tänne ja panna lämpimäsiä ja puitakin pitäisi ottaa noita halakoja, parsäkkiä tuossa liitensi. Eilenhän minä siitä puhuin. Täällä on vuortiootteloopi. Lunta on itse asiassa, nyt näkyy hyvin. Lumet on puona katolta. Eiku hyvin ohut kär. Viime viikonloppunahan minä rumuisin noita lumia loin pois. Taikka täällä tuossa Vortin nesteet ja Vortin nesteet katella ja valmistelemme Vortin taistelu. Armottonta taistelua, jossa sielijää ei tunneta eikä pyyvellä helvetti. Ei sitten ei mitenkään. Katon tuossa ton. Tai no, jos katon ton. Olisi jännästi halakassut tuosta tuon lattiin. Vähän niin kuin painunna on tuo. Tietysti routa mennä tuonne syvälle. Tämmöisillä. Sitä pakkasia nyt vähän olla. Joka tapauksessa minä nyt pitää katsoa tuo Vortissa, niin tuo. Onpas nyt tuo tuosta. Ensin. Paikat on ahtaat, aikat on pahtaat. Pannapas tänne. Katsotaan pakkasnestet ja pannaan sitten lämpimään Vortin. Pas siitä pakkasnestet. Aika kuiva. Pitää vähän lisätä siihen. Vuottaa vähän tuon hanaa. Tekevä ihan tekemässä jäytysnestettä. Vähän vuottaa tuo hana tuo. Pikkusen tihuttaa, niin kuukauden välein joutuu vähän sen lisseemmän. Lisseemmän. Tuohon tietynä nestettä. Tässä on ruokoja. Mä tähän lisseen nyt sitten käyn vettä lisseemässä käytännössä. Puolet ja puolet lisseen Puolet ja puolet jäytysnestettä ja puolet ja puolet vettä. Tuossa lisseemässä minun vettäsi. Eihän siihen. Joo, pikku hetki. Aha, siinä on jäytysnestettä. Tuonne ja kamera kyyti ja kamera kulkee, perkele.
Kamera kulkee, kumara kalkee, perke. Sitten lisäämme siihen jäähärrytysnestettä. Vortin kanssa on vähemmästä kiipeilyä tämän korkean. Kiipeilyä. Se jäähärrytysnestettä. Perkele, että se on vähän hankala. Aika kuiva se. Kuiva on. Kuvuohan. Perhänä nyt meinas käydä vahinko. Tos tuota vortin pieltä asti, niin putos tänne alas tämä kamera. Ei pysy näkkä tuon jalan varassa, mutta ei tänne tulla mitään. Emä kyyjin otti. Taitaa se kuvata kuitenkin. Perkele. Aika vahva kamera on kyllä, jos tuommoisen tällin kestä. Akut lenteli tänne, oli vortin alla, oli akut tuolla. Ja vähän tuli tuota, no ei tuossa kiekko on vähän sen tuossa. Ei sitä särkynä mitään. Mutta oli ihme, emä tälli. Onneksi kuitenkin tämä on aika kevyt tämä kamera. Ja tuolta tuli alas ja tähän ja sitten tuo. Ei ihan koko matka, että vähän jarrutti tuossa tuo. Perkele sen kanssa. No, kyllä se pelaa kuitenkin näköikään nyt. Näin kanssa semmoista turroa, mistä aina välillä tämä on. Tää laittoo lämpimään sen nyt. Nyt siellä on tuota jäähdytysnestettä. Tää laittoo lämpimään vähän. Oli emä tälli kameralle. Ensimmäinen tälli tuolle kameralle. Mutta niitä tulloo noita tälliä. Tuota vähän milloinkaan ensimmäinen tälli tulloo tuolle sonuille, mutta nyt sille taisi tulla sitten se. Nyt sille tuli se tälli, mutta ei tullut ihan nyt sillä tavalla. Tännehän lämpimään. Näissä kuvaushommissa tulloo noita tälliä ja sen takia nuo Aktion kamerat on, jos olisi paremmat mikit, niin olisi hyvä kuvata. Tässä on nyt selvitä, että mä sonyin tästä tällistä, mutta katsotaan lämpikkätä. Lähti se lämpi. Piti ensin nestettä laittaa, niin ei kuivana ottu. Mä en sinne ehkä pari litrausta. Semmoinen käypi aina välillä näissä hommissa. Tällä kahtoon lisätä vielä tuota jarru. Jarruöljyä. Nähän syksyllä tähän vaihan tämän uuden tiivisteen ja tuon suodattimen kotelun. On tämä vieläkin. Mä ilmestyn nyt sisälle päin, kun tässähän on nuo integroitu jarrut tuonne akseleihin. On tuolla niin kuin tässä keskellä, niin varmaan siellä on vähän sisäistä vuotoa, koska tämä joutuu aina silloin tällöin lisseemään tuota jarrutehostimeen tätä öljyä. Lisätäänpä siihen vähän sitä öljyä. Ihan tuokinpa. No tuli se aika tää. Tuli se siihen. Tuli sitä siihen. Tältä on riitä tälle.
tälle reissulle. Saapa sitten vielä moottoriöljy. Öljy on sitäkin on siellä. Ihan riittävästi. Riittävästi tälle reissulle. Että se alkaisi olla niinku taistelukunnossa tämä. Kamerakki selvisi vielä kuvaamaan taistelua. Joo, eihän siinä. Anta nyt lämmitä se, kun 3 varttia lämpii, niin se lähtee sitten. Hörskyttä! Oh yeah. Kaunis päivä. Kaksin taistelulle on tämä. Jee. Lunta saattaa kaata pikkusen. Oh yeah.